Phoenix down 7 is so goddamn rare. Good question. What's that sound? It's my wife watching. Oh. Hey, that sound of like a diarrhea exploding in the fucking toilet. Yeah, my asshole has that fine tuning. I just started the stream and that's the first thing you hear. Welcome to the stream, motherfuckers. Sleep that. Fucking hell. Jesus Christ. You guys want to go to the UK? No, I'll eat up quick and I'll join you then. Give me 5 minutes. Yeah. Wait, I'm cooling. Rolly, Rolly, what a hell of a way to die. He ain't gonna jump no more. Ow. Right, perfumer car man. What? The right perfumer car man. Oh yeah, car man, yeah. Car man. Who's this? The man was on fire! Apparently, Kestus, like the first weapons, have a. Full combo. Oh, shit. Also, yeah, I can hear running, myself. Running out too. Yourself. Ah! I can still hear myself. Yes, I'm trying to. I'm dealing with AIDS. Wait, okay. I think he's stuck. Get my headphones. It doesn't sound right, better. Is it a true combo that's running at a cock on a way? Okei, se on running kaksi. Joo, mun mielestä se oli niin. Johnihan ne tietää parhaat. Joo. Kanagi. Country road, take me home to the place I belong. Let me switch my character. Hey, your boy, Mr. McLister. Are we keeping the Tard Wrangler name? I don't know. Yeah, I'll keep it.
and I'll keep the drip as well. The what? All three dudes with the double lights. Thank you.
Joo, oh. On. Pärjämään. Mites me on tuo? Meneekö me 2v2 vai? Joo, mene vaikka 2v2. Eri lailla. Perussetti päällä. Ja tulee kuitenkin taas taas syöpäläisiin vastaan. Parempi olla syöpäiset valmiin. No kyllä taas niin heikkoja. Vastustajia ettei mitään raja. Perkeleen talismaneen mä oon tän käyttä. Talismani? Niin. Tuo on niinku yks slotti jää vähän niinku ylimääräiseksi. Niin. Mitä mä oon tällä käyttä. Mä vittu, miten täällä voi invada? Miks mä oon täällä? Missä? Mä oon siinä vittu, mikä tää on tää? Vasidysaksin bossihuoneen ulkona. Siinä alustalla, millä sä hyppäät. Niin siihen, mihin mennään makoilemaan. Joo, just siinä. Mitä helvettiä. No joo, niin kätevää. Ei se voi mennä makuuteen siihen. Sataneljätuhatta. Joo, 104,000 pelaajaa. Oho, se on aika helvetistä. On joo. Yleensä se on ollut joku keskimäärin 30,000. Niin, jos sitäkään. Niin. Syyskuussa 24,000. Hei hei, Vaipela. How you doing? Chicken soup. Stealing your chicken. Kuulutko? Juu, kuuluu. Hyvä. Mihin vittu mä nyt oon päätynyt? Aah, tänne vittu Halligtree. Halkopuu. Joo, halkopuu. Tää ballista, osalee. Ballista. Ota pallista kiinni. Joo. Ja lähde rokkaamaan. Kokkaamaan, joo. Ingvitte kok. Mutta kok on... Kokki. OCK. Projects. Onko? Oh. Mitä helvettiä? Nyt täytyy ihan tarkistaa.
Au. Ja mä tiedän, että toi yltää tänne asti. Täällä oli sininen afkina. Missä sä nyt seikkaat? Meikä on Haligtrille vieläkin. Ah niin, saa juu. Ne on yllättävän usein tuntuu siniset ole afkeja. Mekä kyllä diggaa tosta ballista, kun pystyy ampua porukkaa alas kalliolta. Se Häliktri on muutenkin hauska. Ootko sä sillä itse kaupungissa vai niillä oksilla? Kaupungissa. Joo, se on hauska se kaupunki. Siellä niitä saatana reunaa niin paljon. Joo, teillä on niin helppo pudota alas. Jep. Siellä on taas toi, mikä se nyt onkaan tässä pelissä nimellä, se Porse. Rejection. Niin joo, se. Hauska spelli. Saa aina välillä silleen taktikoida noiden kanssa. Jep. Joku on laittanut viestin tähän tänne Round Table Holdiin tuohon patsaan eteen. Summoning, oh summoning, ja lähtee osoittaa siihen patsaaseen. Yrittääkö viitot kanssa, että spiri tässä sit käyttöä vai? Se voi olla. Toisaalta sit taas olisiko laittanut suoraan spiritä. Eikö tuo oo semmonen vaihtoehto noissa viesteissä? Spirit kyllä varmaan assist. Jo. Mun muistaakseni on ainakin. Vähän saat jo pelissä. Mä oon täällä. Joo. Voitko heitetään jonoa? United 4 pelaajaa, prohibited, OK Monkey. Joo. Allied team only ja any location. Joo. Ja. Nyt on hakupäin. Toi muuten, että toi karkoille halperi tekee enemmän lämää kuin toi Knight Rider. Tekee vaan. 5 damakea eroa taisi olla. Mutta tekee kuitenkin enemmän. Vittu kolmanneksi. Se on varmaan kolmanneksi lyhyempi, niin ei mitään järkeä. Päätin vaistus. Kehtus. Oi vittula väki. Tää on tupla keihää. Just tätä. Oho! Tää veti tärjen tästä ton Flaming Strikeista. Bloodhound Steppi.
Voi vittu! Nyt on kyllä taas niin syöpäne, meikä kuoli taas. No. No, vittu mikä range, mitä helvetti. Oma screen, se oli vähän kauempaa. Nyt taas syöpäne. Kuinka vittu monta kertaa sua? Taas saatana. Tätä mitään muuta kuin piileksiä tuo kilven takan. Tää toinen ei tee muuta kuin tota vitu. Bloodhound steppii. Siinä on kyllä niinku miehinen veto noin tuplakeihät Bloodhound stepillä. Joo. Oi vittu taas. Roska. Ja tää toinen jemmaa vaan tuolla vitun kilven takana koko ajan. Hyvä osuma. Vetää itsekin noin vitun keihäät vaan esille. Pikkuhiljaa se pitää alkaa. Ruveta se. Ota ne esiin. Ota ne keihäät, niin... Otta taas. Vitun keihäs. Takannossa on vielä tää toinen. Selviinkö sä hetki, mä kaivan ne keihäät tuon. Joo, enköhän mä. Enää oikein osaa muuta. Nyt nää tulee sua kohti. Joo, nyt on keihäät esim. Tää on kyllä taas niin vitu. Nyt on tää saatana hiili. Tää niin ottaa kaksi iskua ja sitten tää juoksee karkuun. Vittu mitä runkkeleita taas. Vissiin pitää noin keihää tos koko ajan saatavilla. Melkein joo. No toho.
markkereksi ja ottaa ne pois, mutta laitan takas tuohon kelaan. Tämä toi vitu Godskin Stitcher toimii ihan hyvin. Pitää laittaa vähän aseita tuonne. Onko sulla haku vielä päällä? On mulla haku päällä, mutta ei tarvii liittyä vielä. Mäkin laittaa tavaraa tonne. Ei mulla kyllä haku kans tossa päivämmässä. Sun kattoo vaihtaa hahmoa, jos mä pelasin sillä heittihahmolla, mutta sillä ei taida olla kuin yks. Pelkkä toi Limgrave Colosseum. En tiedä, onko sillä merkitystä. Sinänsä on. Itse mikä tää on tää? Tää on kuitenkin kaikki ne mapit, niin... Oon se joo sisäännön pelaajia. Sitten on kaikki kartat. Mekä on laittanut aseita tonne piiloon, niin ei tarvii luvata miettelee, että missä, kaikki, missä se ase on, mitä mä haluan käyttää. Kans järjestää noin. No taas tota. Siinä käy sillä, että kun mä lyön ne ton boksiin, niin toi alkaa toi matsi. Sitten ollaan ilman keihää, että yksi kierros, mutta sitten ei ollut mitään. Alkaa matsi. No nyt sun näkyy kaksi. Okei. Okay. No mä lyön ne tonne. Anyway. Ne on sit sieltä. Sen kun hakee. Yksi jää vielä ylimääräinen. Mulla on kolme niitä upgradeattu. Niin. No näin, helpot. Helpot miehet. Okei, okay, sieltä tulee taas tuplakee. Joo. Taas tulee tuplakee. Se on kyllä taas ihan naurettavia. Voi vitun Flaming Strike, meikä kuoli taas. Oi, se mitä. Ne on taas ihan vitun naurettavaa. Damage. Vielä toi off-stokki paska. Siinä meni tuplasyöpä. Multa loppuu. Tai pääsees light rollille karkuun tuota Flaming Strikea vissi, jos väärää suuntaa lähtee. Nyt on kyllä taas niin... Baby. Sen toi meni ohi vittu. Kova. Hä-hä.
Tää vittu Stormblade voi olla tota noin mikä tää on tää True Combo. Eli toiseen hyökkäykseen vai? Joo. Tää kolmante. Vaihdettiin vissiin targetit oikein päin, että mä otan tän vitun Halberdin miehen. Joo, ilmeisesti. Menee kyllä vähän yli. Vittu mikä? Kunnon myllynaamasi. Joo. Tää sä mitä toi tekee? Niillä rupee käämi palaa se ja sen näkee niitten pelityylistä kauhean aggressiivista. Joo. Vittu, että kaveri suli siihen. Joo. 2300 vedettiin. Jep. Vittu Stormblade. Bleed Stormblade. Joo, se oli vielä aika hyvin monta silleen, kun olisi tunnlokkia. Joo. Yli joku 6 iskua vittu. Stormblade, silläkin isoin kombo, mitä mä oon saanut suoraan True Combona, on niin 4. Mitä helvettiä? Joo. Siis komboo se itteensä? Joo, se komboo itteensä. Mitä vittua? Se komboo itteensä myös Bleedille ja... Niin kun siinä on vielä se bleedi, niin... En mä yleensä käytä muuta kuin justiin noita keihäitä ja tällaisia vastaan sitä. Tai Seaniin vastaan. Jep. Seaninkin mä taisin vetää 4 putkeen. Kukompana. Joo. Vittu. Ihan vitu hyvä. En mitään järkeä taas. Joo, ei kyllä. Tahtona. Joo, menettiin tossa Joson kanssa. 3 äijää, kun vetää kaikille se Black Dumplingi päähän ja joka jatkella tota, tuplavaikit ja Dung Eaterin armori päällä. Siinä on niinku Toxic Trio kyllä valmis. Siinä olis kyllä. Se täytyy kyllä joskus kokea. Se on vaan... Täytyy respeckaa sit hahmo, kun... Mä en tiedä, muilla hahmoilla, no sillä feittihahmolla ehkä saattaa olla. Niin. Tuo on yks toinen kiimin saattaa olla, no tota... Se vaan, että on se vitun... Dumplingi löytyy, kun sehän on niin rare droppi, että... Ja Dumpling. Sitä. Black Dumpling. Se helmetti. Se mikä putoaa niiltä tota... Miten nyt on mikä ryömi esimerkiksi? Volkien numero, niin... Niin tää! Se päähän kato ja Dung Eaterit muut. Ja sittenhän kun on 3 jätkelle vaikit, niin siellä paukkuu sitä Madnessia ihan koko ajan. Joo.
koordinoidaan, kaikki kolme vetää sen weaponartin samaan aikaan, niin se on insta varmaan se insta madness. Joo, ei vittu. Pitää laittaa mun, mikä tää? Hate buildi. Rakentaa sellaiseksi, että kehtaa. Ja käyttää, joo. Joo, se kans just tota, mulhan täällä hahmolla kaikki noin romppeet, mutta tota, sinne Viking keihät ei kyllä strentinkaan oikein toi. Niin. Oletko joku 580 sai attack ratingin niille, mikä on aika kurraa, kun nehän voi, en mä tiedä, ne menee varmaankin 800 asti, jos nyt oikein spekkaa. Niin. Taas on venähtänyt tää jono. Jää. Tää äskenen lundi oli kyllä jotain ihan muuta. Se oli joo, se alkoi vähän rankasti, mutta sit se meni aika persen raiskaukseksi. Joo. Tää on tulossa ilmeisesti. Rokka. Yes. Cancel the sitten tulee. Jep. Hyvin ollaan taas menty yli 100 tonnin pelaajia. 24 tuntia. Ketä on? Tänään kello 5:00 illalla. Tätä päivällä. Vai? Vai onko se piikki? Mitä että? Mikä on piikki? Niin tää, mikä tää on tää pelaajien määrä? Niin, piikki. Joo. Joo. Mitähän aikaa se on varmaan, tai onko se jenkkien aamu vai ilta sitten? Oikein sanoo. Vai onko se tuolla kiinalaisten? En mä kyllä vittu tiedä. On tää meidän, on tää mun niin, kyllä se on niinku kyllä. Euro. Niin, eikö sitten myös mietin, että kai se on vaan eurooppalaiset sitten noussut tykittämään. Venäläiset siellä, nehän on meitä elä vähän. Niin se voi olla. Toki viikonloppuna hän jengi pelaa ihan mihin aikaan hyvässä. Joo. Tuo oli taas jonot. Joo, tuo vähän joo jonottelee. Laitetaan suusiksi jonoa. Sano se, että yep. Poissa, niin meikä laittaa itse niistä. Noniin.
vedän vaan yes. lähtölaskenta. Noniin. Ei tarvi laittaa sen. Ei tarvi lähtölaskenta. Ei ole mikään NASA. Meillä nyt täällä on. Ei jotkut sankarit. Sakarit. Pakko buffata. Unohtu ne vitun paiketkin sinne arkkuun, mutta ehkä niitä ei tarvi. Niin. Ei näiden kanssa näitä ainakaan. Aha. Heikosti pelattu kylitä. Tää tulee se toinen. Tää se. Se on siellä sun kanssa. Siellä on madness siellä. Mitä huomaat? Juu, tämähän on heikko kuin mikä tää mies. Saitsä sen tos? Joo, just tapaan. Rupesin miettiä. Samalla se, kun joku kysyi. Mä tuun aina välillä kiusaan muuta, kun toi ei halunnut tapella mun kanssa, juos vaan karkuun. Rupesin jo miettiä, kun tulee tänne kohti. Niitä taikoja, niin... Ei tätä ei pysty hyppäämään tätä vitu Marikan pasara. Marikan pasara? Niin, sitä weaponaattia ei pysty hyppäämään yli. Kyllä sen mun tietääks nyt pysty. Musta sitä ei pysty. Sen pystyy kyllä tohkeen läpi, mutta hyppäämään sitä ei pysty. Vähä. Mä lukee ensin, että Benadryl. Se on hyvä lääke. Joo. En mä kyllä yhtään muista, mitä se tekee. Taitaa olla allergialääke. Kai se jotain höpöä tekee, kun se lyö viinukkaa sekas. Ja se on suomalaisten kysytty kysymys lääkäriltä. Onko tätä juoda viinukassa? Täältä tulee taas Marikan vasara. Oho. Vähän ahnein. Tää vissi itekin kaivaa vasaraa esille sinne. En mä uska. No vasaralla vasaraa vastaan. Tää on kyllä tylsä kaveri, kun se ei halua niinku tapella mua vastaan ikinä. No niin, nyt mekin kuulee. Tää jatkuvasti vaan juoksee karkuun. Täältä tulee toinen. Miten veti ton vitu Ganskin paskan?
Ää, nyt tulee niinku molemmasta tuupasta. Aha. Aika vitu hyvä toi liekki oli, minkä vedin. Kyllä. Se on kyllä aivan liian hyvä toi viton Ash of War. Joo, toi Flaming Strike. Joo, Flaming Strike. Se, joo. Ihan överi vehti. Mun mielestä pitäisi nerppata aika raakaa. Joo, Eilish. How you doing, my man? Tuntuu niinku ampuu itsensä jalkaa, jos tota... I didn't see you there. Muuta kuin sit... How you doing today? I don't know how to make any messages, so I'm just saying hi to you. I mean, like, any shoutout messages. Anyone that's still here, go follow Irish. Irish pee pee poo poo man. Or he will bomb your car. Cancelled. On sellainen kulttuuri iskee taas. Päädyit se peliin vai? Ei. Mä vedin sen poikki, kun sanoit, ettei okay. Se heitä mua sinne sisään. Hyvä, kun sanoit. Ah, Grass Battle. Grass Battle, yeah. Thanks, are you gonna stream today, Arlish? Kyllä edelleen oottelen sitä Lords of the Fallen, niin toivon, että siitä tulee. Niin, toivon, että siitä tulee kyllä. Eikä laittaa itseäni jonoon. Joo, mä oon kanssa jonossa. Ilmeisesti ei oltu samassa jonossa. No ei sit vissiin. Katsotaan päättääks mä vieläkin samaa. Ilmeisesti ei. Joo, mä laitan uusiksi. Jos nyt päädyttäis sanoa. Tää on kyllä... Ei toista samanlaista netcode. Joo, ei. Vielä kirjanoissa. Joo, ollaan. Vastusta JS selvä. Laittoitte ne taas uudelleen jono. Joo, ne samat. Cancelled. No niin, jos nyt päätetään sitten mä samaan sekunnin sulle tuli cancel, niin cancelasin sen itse tästä. Niin. Tää on kyllä mahdotonta meininki. Juhuu. Onko tässä jotain Dexteritin kanssa skeilaavaa Halberti? En tiedä kyllä. Mä tiedän, että 2 viikatetta.
Ääne, se toinen viikate, niin se... Se skeilaa ainakin. Teksti. Joo, joo. Täällä on Bleedillä varustettu Greatsword. Täällä on Bleedillä varustettu saatana. Vittu saatana. Bleedillä varustettu vittu saatana. Joo. Fist weapon. Pistin. Joo. Vittu, ei kelle nyt tulla peli. Ei se mitään, mä tappelen tän kanssa. Mä voin ihan tuohon Halberdiin kohta, kun... kerta kuolema riittää, niin sitä aletaan antaa kunnolla turpaas. No, taistellut vaan ton Beast John kanssa. Voi tulla ihan vapaasti väliin mun puolella. Juu. No en mä keren. Jaa, sä sait sen kuitenkin. Ei, kyllä se sun tappo taas on. Ai oli. Niinpä se olikin jo. Äijä kyllä tykkää jäädä kiinni jokaiseen. Ääjä nyt osaa vähän väistää. Ei vähän jotain osaa, mutta ei näe kyllä oikeesti mitään osaa. Niin, vähän. Joink. Yrittää vaihtaa asetta. Tinkaaks mun drip? Häh, vielä ne jaksaa. Vielä ne jaksaa. Kyllä tuota kaistustaan saa käyttää edes. Jahan mäkä kuoli. Miten kakella? Eikö hetkinen, oliko toka? Mä kuolin kans, kun tuli toi toinen kylki. Joo. Ja vaihtelin aseet sama. No, otas sit taas hetki tosissaan tässä. Ja sekoilu ylimääräisen. Tiesin, että se osuu. No tota on vähän vaikeampi päästää, jos et. Suora. Combo. Combo combo. Joo. Ei se paljon auttanut.
Young dealer. Dong dealer. Dong dealer olisi kyllä ihan kova. Joo. Ding dong dealer. Joo, ding dong. Valla valla bing bang. Jos toinen laittaa nimeksi Bing ja toinen Chilling. Joo, ja Bing Chilling. Tos aika kova. Ja mulla oli äijällä nimi. My Invader Totoro. Toto. Totoro. Totoro Rabbit. Tiedätkö se leffa? Totoro. My Neighbor Totoro. Ei sano mitään. Yleensä kyllä kaikki leffat on nähnyt, mutta nyt on harvinaisuus. Se on se joku anime-leffa. No sitten ei ole harvinaisuus. Niitä mä en ole nähnyt. Niin. Mä en oikein anime uponnut koskaan. Kuitenkin, oot kuitenkin tämän kuvan varmaan nähnyt. Tapakin. Jos se on meemi, niin sit mä oon todennäköisesti nähnyt sen. Ei se meemi ei oo, mutta... No voi olla, että on joskus ainakin ton ison möintin nähnyt, jos se on. En varmaan just tota kuvaa kyllä. Jaha, cancel. Kansan kulttuuri iskee taas. No. Cancel culture strikes again. Ei riittänyt taatelin känseleminen, kun ne piti vetä linnaa asti viedä sekin mies. Joo. Se on kyllä mielenkiintoinen, mitähän siinäkin tapahtuu. Joo, ei tiedä yhtään, niin mikä tää on tää. Ne voi olla ihan perseestä revittyjä ne tyytökset. Niin mä vähän luulen, että ne onkin kanssa. Only I had a giant butthole. Missä? Täällä, mikä tää on tää? Kilveen päällä, pöydällä. Sitähän me kaikki toivotaan. Giant butthole, joo. Niin, se on se, joka kirveen työnnetty. Kokeillaan laittaa jono uudestaan, mutta täällä vastustaa. No niin. Täällä vaihto jonoa taas. Uudelleen jonossa. Lähti yksi vastusta ja sitten tullaan samassa jonossa. Entä? If only I had a number 12. Ja. Vitun numero 12, se ei kyllä varmaan tule poistumaan mun päästikin. Ne on siellä pysyväksi. Joo. Tuo sun pitää kirjoittaa se ylös niin monta kertaa, kun vaan pystyt. Kyllä sä siihen kyllästät ja kyllä sä sit jossain välissä häviät. No, katsotaan parin vuoden päästä, se ei ehkä ole muistissa näin. Ei, sieltä tulee taas simulkeloita. Voin diilaa tän taikurin kaa, kun mun ei muuta tarvii tehdä, kun painella tätä yhtä nappia. Mä en iskenyt sitä millään muualla, kun tuolla Ash of War. Eiks me just tapeltu näitä kaa? Og the Warrior. En mä tiedä. Ei nää ainakaan ne äskeiset ole. Joo, ei. Tää tulee sun takata. Yes. Tää mies vähän. Ei oikein muuta tee kuin tätä. Yrittää tökkiä mua tuolla. Se magia on mulla oikealla puolella. Yeah.
Sieltä tuli. Sieltä tuli. Oi mikä maali! Vapahtajamme tuli. Täällä olisi tupla keihää. No niinpä tietenkin. No, toi olisi tunnlokkaa näköjään toi. Joo. Ässö on vuorot. Sataa taivalta. Salamia. Haluaisin. On salami. Tää tulee molemmat. Nice. Vittu, stamina plot. No, saa flaskiresa. Vittu. Nyt kyllä aina tiedät, että keinot on lopussa, kun tupla keihäät vedetään esiin. Joo. 9... Täällä on joku tota... Pakko oli defense, kyllähän ne olisi 919 iskeä. Tää vitun halberti tohon äijä. No. Yllättäen kuoli. Tää taisi olla mun eka. Tätä olla kaksi, kun siinä alushan mä otin yhden. Ei kun otinko, oliko se tää vai viime matsi? Mä oon viime matsissa. Mä oon yksi tai kaksi kuolema. Tulee Gavel of Heim. Mitäkö tulee jees? Ihan mitä haluu. Käytäis nyt pärjäällä. Semmonen. Vitun taika. Taikuripoika. Toki se ei tietenkään tätä vitun lundia vieläkään voitu. Muuten antaisin sulle taikaa, mutta nyt ei oo. Tarvii jotain. No. Sai se vihdoin hengiltä, ei se tarvinnut kuin kaksi healthibaaria. Seese. Joo, no, nyt tulee seese. Viider. Taas se Viking keihä, se on ainoa, mikä teki Madnessi, eikö vaan? Joo. Se ainoa. Hmm. Se on vähän tylsää, että se on tosiaan ihan ainoa yksilö. Olisi nyt edes joku vaihtoehto sinne. Niin, joku vaihtoehto voisi olla. Joku kilves tai jotain. Niin. Eikö sille kyllä tarvinnut? DLCs voisi kuvitella tulevan. Häh? Veikkaas nyt, että DLCs tulee joku. Yleensähän ne työntää tommosia vähän spessumpia aseita DLCs. Ei tarvis kyllä katanaa olla määrässä. Olis kyllä niin klikkinäinen kuin... Se on joo, syöpää. Tuossa ei katanat tässä ole niin vahvoja ollut kuin aikaisemmissa. Niin, ei sentään, mutta ne on kyllä aika vahvoja.
Joo, se on aika hidas se juosten tökkäys, hyökkäys. Niin, sitähän niin se on. Katana viipit teki, en mitään muuta tehnyt kuin sitä running R1:stä. Joo. Yli Dark Souls 2:sta lähtien. Niin. Sieltä se lähti jo. Ykkösessä se ei ollut niin paha. Ykkösessä oli se. Ykkösessä oli Hornet Ring joka jatkalla. Ja... Tosi siellä oli kyllä se Tickle ja sitten oli se... Tai mikä tää Dagger ne. Tai... Se vitun Traceri. Niin, joko se tai sitten se Traceri. Mm-hmm. Joo, ja Dark Souls 2:ssa oli se tota... Ootas nyt. Chaos Blade. Siinä oli ihan... No juu, se oli yks, mutta eikö ne nerfannut sen aika pitkälää kuin... Jaha! Mikä vitu sieltä tuli? Sen tiedetään, että meikä on fat rollis nyt sitten. Tästä pitää vaihtaa setup pitää matsia varten tota noin vekeen. Ota housut pois. Tää tulee kuusun niskaas he. Kuu väestetty. Hyvä call. Joo, no se nyt tulee 100 metrin päästä, niin se on helppo väistää. Jep. No joutu vähän tota, mulla on screeni just toiseen suuntaan, niin joutu niinku sokkona väistää sen. Joo. Kyllä siinä pieni ääni tulee. Sulla selkää, tää tulee selkää, ei tulekaan. Tää vähän niinku meinaa ja sitten ei meinaa. Nyt tulee sua selkä. Ai johon. Tää päättää. Tää tulee Cannon of Haima, joo. Vittu, koditon mies, saatana taas. Takana. Se on hieno hattu. Mun mielestä sillä on hieno hattu. Itellä sama. Oho, se osui vähän ilkeästi. Joo. Mun mielestä se oli hyvä, kun ne lisäsi tohon, mikä tää äijä äsken teki, niin... Ne lisäsi niin siihen se kakkosisku. Joo. Juu. Voi vittula väki nyt taas. Takana. Vittu, enkä lennu sanoa. Ei mitä. Täällä on useampi noita vitun miekkoja. No niin, ja tässä on huori vaihtu. Aa. Tattu. Nyt jos saat. Pitääks tää taas sen? Taas mä ottaa mun isot aseet käyttöön taas. Voi vitun estok. Tulee takas. Se laittoi ton vitun tökkimisase ja Royal Lightly Sovel. Se on kyllä niinku kans miehinen vetoaan. Ja sitten ei tee muuta kuin sitä juoksuhyökkäystä. Just se. No meikäkin totana, jos on näin miehistä. Pelaaja, niin takana sitä ampuu sua saata. Vittu, että tulee. Joo, vittu, että ne jaksaa kyllä. Ne vittu rasattavasti. Täältä tulee toinen sun. Vittu. Ei. Kameraa joutuu kääntelemään ja sitten ei enää kerkeä dodgeemaan. Otetaan semmonen pian regroupi ja tehdään tiimiä pohtia, otetaan toi vittu taikuri pois. Joo. Mun pitää juoda sinistä lippua. Sinistä mehua. Takanas. Tulee tää toinen kaveri.
Saatte se taikuri. Ei tää laite rollaa vaan karkuun koko ajan. Light rolli. Voi vitun. Tää on taikuri hengi. Ei, ei voitettiin. Vittu, että taas miehis. Miehisiä pelaajia. No ei tossa taikuudessa mitään, se oli ihan ok, mutta toinen on aika halva veto kyllä aina toi. Joo. Royal Matchelis on vesi vito. Stitcheris. Joo. Jotta ottaa toi oma Stitcheli esiin. Kato perkele. Guardian Sospier, sehän on tota ihan puhas Dexterity-ase. Meillä se, jos tota ottais ne tuplavaikki-bildin tosta jollekin hahmolle, niin tekis niinku Dexterity-hahmon, koska sehän taitaa aika lailla Dexterity se skeilata kans vaan. Kun mulla on tää bildi on strengthi. Niin, mulle tää bildi vaihtaa toisen. Mitä tällä jäbällä nyt on? Stone of Kurangi. Kurakivi. Kurakivi. Joo. Täällä on se vittu tikari mikä. Cinco de Oro. Joo. En nyt... Se oli ihan hauska asia kanssa, mutta aika paska loppaluksi. Tällä äijällä vaatteita on. Tämä makeeta tos hetki. Tää yrittää jollain halkokilveillä mua lyödä, niin... jotain niin hukuttaa. Tuossa on vittu halkokilveessä, niin kyllä se voi oli tää tappaa. Ai se on toi vitun handaxillä vittu. Se on kyllä ihan hattua nostettava. No. Eikö kovin hyväkin ase tää, mikä tää Black Flame? Blitzord. Se on aika surkea, joo. Jotakin tuntuu, että ne on nerfannut. Mun mielestä ne jopa puuffas sitä jossain vaiheessa, mutta se on silti ihan kuraa vieläkin. Kelasikin jo, ettei ne varmaan vielä on lopettanut. Jep. Tätä tulee... Näkellä menee poiserikki. Patrol season. Ai nyt onko patrollisi? Joo. Joo.
Mä mietinkin, että ei varmaan vielä ollut. Se peittas. Joo. Aha. Oliks sulla niin? Osa. Ei tietääksä, mä olin siis ihan nolla helpeessä. Aa. Yhden iskun päässä. Tää yrittää jotain fansia vaan koko ajan. No joo, en mä tiedä edes. Sä saat isken, mä vaan kävelen tässä. Mennä hei singli. Joo. Tää on kyllä jotenkin niin huvittu. Mitä me tehdään? Tätä tulee kohta. Ja sitten me ruvetaan lyömään sitä takaisinkin. Menox. Oli Menox. Aha. Sillä rupes vähän lagimaan. Joo. Mulla on lagaa. Kuka siinä netissä? Kuka siinä netissä on? Joo. Hei! Kuka siinä netissä on? Mä sanoin, että mä en vedä enää kertaakaan. Sitten ajaa sen. Jee, sinne nyt ojaa sen saatana, tai mikä pikku joki nyt on kaas. Joo. Pyörässä. Ui juma. Ui juma, ui juma, ui juma. Se toinen skinikkaa tosiaan, kun... Toinen skinikkaa tosiaan, kun toiselle tulee kohta, mikä tää hypotermia, niin... Ujuma. Ujuma. Tämän jälkeen meikä vaihtaa hahmoa, katsotaan löytyisikö sieltä jotain. Ei vittu, taas kun nää miehet. Jaha. Penismiehet taas. Vittu, oho! Olis vaan lyödä se. Joo, no. Tosta hyvä. Muhu ei edes osunut se räjähdys, vaan se ohjus osui suoraan muhun. Okei. Aha, täällä on poisee täällä kaveri. Täällä ei oo melkein mitään muuta kuin ohjus tulee kohta. Kato joo. Ai jaha. Vittu mä en kellenny ottaa tota vitu Last of Wonderless fysiikkiä. Pitänyt suoraan aluksi ottaa. Ei vittu tän kans. Nyt se on läskirolli päivät. Tää noin aseet pois käytöstä kokonaan kova. Ota sää toi. Kun heti kun kääntää kameran, niin näkyy vaan kun tää mies juoksee näin sieltä. Joo. Taas toi tikari tohon kaveriksi, sillä on hyvä, hyvä kiusi tota taikuri. Tää meinaa ruveta. Vittu takaa taas tulee. Jaha! Taas se Stitcher. Ei ollu Stitcher. Ei, mutta tökkimispehkeä kuitenkin. Aha, se, sitä ei näe. Täältä tuli se. Se. Otas toi vitompa. Tun. Tökkimisase itellekin. Vitunnan. Vitu Bloodhound steppi tai toi vitu quick steppi, meikä kuoli siihen. Ei, niinku... Vittu mä vihaan quick steppiä. Painu helvettiin ton kanssa. Mä oon kyllä kunnon cancer couple.
Joo, nyt on kyllä niin. Tää toinen ei tee mitään muuta kuin tökkiä. Toinen ampuu taustalta käyttää sitä vitu yhtä paskataikaa. Ja miten niin mä en mukaan osunut tähän jävään? Vitu Bloodhound steppi. Tätä point downi oikein. Ai se jäi vielä henki. Joo. Tule taas syöpäne. Semi. Takanas. Ja tää tulee taas siihen. Tää tulee sun takata taas. Pelastaa ihan täysin passiivisesti. Takana. Tää ei oo paljon muuta tekku pisteppaa. Voi vittu! Aika syöpäset. No vittu, että oli taas syöpäsi. Nyt menee kyllä niin vittu blokki, ettei mitään rajaa. Tää on vitun rasittava tuo taikuri, kun se ei tee mitään muuta kuin juoksee karkuun vittu. No en mä tommosten kanssa halu pelata. Ikinä ah, helvetin tylsää se on ainakin. Joo. Kumia lunkkaleita. Jep. Koska se on joko jollain vitu estokilla Bloodhound stepillä. Jep. Taas vaihan hahmoa nyt töissä. Tämä on Anaboli Moses vai Morbin Time? Vito Anaboli, joo. Oli yhdessä vaiheessa Anaboli Jeesus Moses ja Juudas oli kanssa. Joo, olikohan se täällä hahmon mainittu. Juu. Täältä onks täällä vielä niitä vitun TR. Täytyy käydä respeccaan, se on kaksi löytyy. Täällä vaikeutkin upgradeattu. Tosi kyllä niin vitu paska. Rundi, ettei mitään rajaa. Ei mitään rajaa. Tästä mä käyn vaan respeccaa sen mun päähahmon ja vedän silmiin. Sen toimii kans. Joo. Tarvittaa ehkä sitten sekoilla. On sitä sitä Black Dumplingia, jos ei oo. Juu, se pitäis siirtää. Dumpling. Chilling. Chilling. Chilling.
tiedä jaksanko. Tämä on aika vahva toi Knight Rider. Se on vaan liian kova. Joo. Nyt on hapukaan. En mä jaksa ainakaan vielä veivaa. Joo. Ollaan sama sinnus. Jaha. Ja nyt ei tiedä millä tollaista, kuka light rollaa vaan karkuu koko ajan, nyt pitäisi joo oikein tapella. Varmaan joku vitu jousipyssy käteen, että ampuu vaan sinne. Joo, vähän turhan paljon buffasivat tätä vitu light rollia. Joo, samaa mieltä. Ei tuossa ole mitään järkeä paljon toi Knight Rider Clay tekee damakea, koska se tekee niinku samaa luokkaa. No saman verran kuin toi. Joo. Niinku vittu ultra-aseet. Se on se. Mikä tää sama kuin mikä se on se Black Knight. Clay. Niin Black Knight Halberdi. Joo. Jee. Niin kuin, jos on tommonen vitun pikatikku löytyy, mikä tekee 700, joo, miksi kun helvetissä kukaan käyttäisi jotain helvetin hidasta asaraa, mikä tekee 50 enemmän. Tuon sai ton Winged Keltier. Olisiko Autosplatter olla siinä tai niinku Kapitalissa? Niin. Olis mikä sitä on tossa? Siellä joo, niin pohjois. Joo. Muurien sisällä pohjoisessa. Se on just siellä. Se on sitten kulhos. Joo. Se on kaas aivan liian kova. On joo. Varsinkin noin twinkeillä, kun sähän saat ihan täydet armorit päällä. Ei kukaan ei tee mitään lähellä. Ei viitsi. Peli on kyllä niin paljon kaikkea tyhmää täynnä, että mä nyt on. Thief Wellington. Joku hiilipoika. Tupla keihäthän sieltä löytyy. No niin löytyy. Elätyys! No niin. Hyvää huomenta. Tää on siitä kullekin. Gun dealer. Beef Skellington. Elätyys! Helätys. Tässä nyt duunaa taas. Come on. On nyt tätä. Mä tiedän mitä se haluaa. Ei se tappelekaan. No. Kyllä häviimään jos sä et rupee tappelemaan.
Joo, en tiedä mikä homma. Huomenta, Kaunokai. Aha, nyt se lähti kokonaan. Teköhän se tänne meidän kanssa? Tää voit tapella tän kanssa, jos haluat. Mä heitin it tänne nakupelleksi. Ai ja munasilla. Munasiltee. Munasillaan. Eikä voi mennä. No joo. Eiköhän me venätä tää. Jep. Mikä kävi hakemaan noin vitun Fireplay-leit legginsit. Taas saatana puoli tuntia. Joo, okay. Niitä saa armata kyllä vittu. Joo. Hanskat katos kyllä tämän, tuli usein. Kaunis kaksikko. Siellä on yön timot. Yön timot. Pitää ottaa kuva. Jep. Tää hoodie pois. Veljekset kuin ilvekset. Veljekset kuin kivekset. Jaa, just näin. Mä nyt en oo noin kaunis, mutta... Pitää ottaa kuvia. Vittu, tää on noin sossi. Silmässä. Pullottaa... kumpaankin suuntaan. Ei tarvii kattoo vasemmalle ja oikealle, ei niinku ylittää tien, niin... Vittu. Se niinku kävelee. Niin se ei kun kävelee vaan. Otan vaan kiikaren kanssa käteen. Nyt se on niinku, et mikä tää tässä teppo, kuinka monta sä oot mikä tää, kuinka paljon kahvia sä oot juonut. Yhden kupillisen. Punaiset silmät. Eikä pilvessä yhtään. Kaunis mies on kaunis mies. Mun kokeilla ei sit kyllä tuu mitään pelata sillä 125 levosen pitun Ogrell. Ois sitä kyllä kokeilla. Ihan piruuttaa, mä kokeilen yhden kierroksen. Nehän taas kyllä nerfaa vaan aika pahasti sitäkin buildiin jossain vaiheessa. Niin. Hän tuhos sen mun 82 levellisen ahmo. Kokonaan. Mitäs sillä oli? Sillä oli toi Bolt of Glensex. Aa, niin joo. Oliko se joku sniperi buildi? Joo, se oli sniperi. Joo. No niin, tuodaas. Ai niin, täällä on vittu niitä. Mä käyn hakemaan tuon Limtrail Colosseumin tästä vikkelään. Joo. Kokeillaan siellä vaan. Mikäs levelihahmo sulla on? 103 jotain vaan? Mulla on 138. Joo. Tää on 125, niin saadaan ehkä. Toihan on 152 toi, mutta... Toinen, niin voidaan, että saadaan helpompia niin vastustajiakin.
Tällä mä pystyn ottamaan sen talismaninkin pois. Ei tarvii enää tota vitun passionin talismanin. Että on aina sama värin. Niin. Ajoin melkein 763 attack-ratingin tässä vitun tikarissa tai Glimrod-naittimieksi. Valitaan sama haku, mutta tota Limgrave kolossa nyt vaan. Joo. Nyt on haku päällä. Vähän kyllä pelottaa nakupetterinä mennä tuonne. Sieltä tulee niin usein selkää jotain kivaa. Nox Flowing Hammeri menee 744 upgrading. Mä kekka. Siinä kun on vielä se true combo. Jep. Täällä on kyllä ihan paska plaski toi vaihto. On Twiggy Crackeli ja toi Crimson Puppeteer. Eli runelossi lähtee veke, mutta niin. Sillä ei ole mitään merkitystä. Se olisi tota... Mä vedän vielä cancelin, tosta mä käyn vaihtamaan ne jokin. Joo. Itellähän saa aika överin kanssa tosta. Tota, Twin Blade toimii aika kovaa. Jos laittaisikin sen crackettiäriin. Tai ei crackeri vaan. Niin. Sen on vähän tällaista. Onhan tällaista. Torni crackeri. Mites muuta hyvää täällä. Siis stamina recovery vaan. Mites toi Crimson Burst menee? Crimson Burst. Mikä se on? Steady Restores HP. Astaa koko 3 minuuttia vai? Crimson Burst, se, eikö se ollut se... Parfyymi tai toi? Ei. Oli Blood. Ei vaan. Crimson Burst, Puppeteat, ei Crystal Teat. Kyllä se mun mielestä on 3 minuuttia. Joo, ne on 3 minuuttia, joo. Odotetaan nostaa. 7. Vittu, että on kova. Mitä helvetti. No on ihan överi kova meinaa, jos tekee Restoration Build. Se, eihän tässä ole mitään järkeä. Mitä helvettiä? Ihan tyhmä vehi. Täytyy tota, kokeilla ne muutama tällä ja sitten tota, vaihan sille feittibildille ja sillä otetaan toi se vitu Earth Replacing ja se saatana kilpi selkää ja se talismani päällä ja toi vitu tieri siihen päälle. Niin. Joku iskee sua, niin menee sekunti, niin sun on takaisin. Joo, nyt on haku päällä taas. Täällä ei oikein ollut mitään hyviä. Hyvei. Tuo 7 on vielä aika paljon sekunnissa. On joo. Äsken cancel. Ei toista kertaa sieltä. Aina vaan. Olis tota... Stunti 7 ja... Sitten on se... Earth Replacing ja antaa, olikohan tää... 12, se on 19 ja sitten on se talismani. Kaksi. Mitäs meillä on? Toisella on bleedi.
That was a lying temptation. Ouch. It's all ogre. Jääpä vetää munasillaan täällä. Olis vielä parempi, jos sulla olis mikä tää peli laskaan aseja. Niin. En kelleny juomaan. Juomaan estusta. ESA. ES. Pitää laittaa modi tolle, mikä tää on tää. Tolle flaskille, se on ES. Mä mietin, että vois laittaa tää, mikä tää on tää. Modin kaikille noille kuolema-äänille, että tonne mikä tää. Se olis se Yoda. Lego Yoda. Joo, se olis yhden kova. Ow. Mikä on vähän niin onkelmissa täällä taas. Ja meikä kuule. Ei saanu hiilattua. Toihan tekee lähyskää. Tuntuu kaikki olevan ogre. ogre neuvo, joo. Oliks toi kuollut? Joo. Aha. Vittu, meikä saa päästä mihinkään liikkumaan taas. Ja taas vittu jumissa. Toinen kuoli. Joo, vittu. No vittu pääkalat, ne ei tee paljon yhtään lämää, mut sit kun sieltä tulee jotain muuta siihen päälle. Juu. Takaa taas tulee tää vittu. Vittu. Tää tulee taas tää. Tää kyllä lämää tekee. Sitä se on kiva. Mitä vittua? Yeah. Toi pitää laittaa toi vitu... Mä haluun kattoo toi uusiks toi äskes. Tunti 45 minuuttia. Welcome back. Jesus fucking Christ. Peluna. What a fucking damage. Look at my laptop. Tää tulee. Joo, tää on siis one-shot-bildi käytännössä. Pitää laittaa noin vitu ajankohdat ylös. Mä löydän ton, missä sä vedit joku lähes oikein 1500 lämää. Siinä taisi olla sun isku mukana. Äsken tuli 1100 taas running hyökkäyksen. Niin. On toi kyllä järjetön. Unreasonable. Ihan jäljetöntä. Jep. Onks sulla se talismani, mikä antaa enemmän lämää, mitä vähemmän sulla paino? Juu, se on pää. What?